Ja tervetuloa Rotvoxia tänään meidän makutestissä. Soy and Balsamic Vinegar Pea Snacks. Tämä näköinen pussukka. Tän sisällä on siis 6 pienempää pussia. Takana lukee soijan ja balsamietikan makuinen kuorrutettu herne. Proteiinin lähde. Ainesosat 72% herneitä, rypsiöljyä, riisijauhoa, maustamisvalmistetta, suolaa, soijakastikejauhetta, soijapapu, suola, väkiviinaetikka, maltodekstriini, sokeri, etikka, jauhe, väkiviinaetikka, etikka. Säilytetään kuivassa ja huoneen lämpössä valolta ja voimakkaalta hajuilta suojattu. Tämän näköinen paketti, eikä ruveta katsoa mitä tulee sisällä. Siinä meillä 6 kipaletta ja otetaan yksi auki ja katsotaan mitä tulee sisällä. Ei tuoksahan hirveästi millekään. Ton näköinen setti sisällä. Hiilihydraatteja 47,9 grammaa 100 grammassa. Proteiinia 18,6 grammaa. Eikä ruveta sitten vetämään kunnon proteiinipatukoita naamaa. Siis muuttuu tämmöiseksi hervatan suikaleiksi suussa. Todella jotenkin mautonta. Siis nää jotenkin pistelee mun suuta. Onko mä allerginen näille? Ihan kun mennyt semmosia piikkejä tonne kitalakeen. Onko tässä jotain satanaa lasia seassa? Aivan niinku käsittämätöntä paskaa. Todella kuivaa setti. Tulee mieleen semmonen kuivatettu villasukka, joka vähän pistelee. Maistuu semmoselle raalle herneelle. Tää on jotenkin semmoista karhuvillaa, mitä käytetään rakennuksessa. Siis sellaisia, jos tiedätte. Aivan mautonta kakkee. Löytyi Lidlistä, oli ihan pakko testata, koska enpä ennen maistanut kuorrutettuja herneitä. Mutta mitä täällä on sisällä? It's bullshit. Tää on läpikotaisin tämmöstä helvetin höytyvää. Se vaan maistuu herneelle ja etikalle. Sitten on tämmönen ihme puuvilla fiilis. Ihan paskaa. Aivan täyttä paskaa. Oli tarjouksessa muistaakseni 1,99 €. Ihan pakko oli ottaa testiin. Mutta nyt ainakin varmistui se, että en kyllä toista kertaa en enää osta tätä. Yksi pussi syöty. 21 gramman pussi. Ei jatkoa. Peukala alaspäin. Pea Snacks. Aivan niin kuin sanoisin, että 0,5/5. En suosittele kyllä kenellekään. Ei tuu kuin kieli tunnottomaksi. En tiedä mistä johtuu. Vähän pistelee. No, mutta joka tapauksessa nyt ne on testattu. Ja ensi kerralla jatketaan sitten vähän maukkaampien sipsukoiden merkeissä. Nimittäin tähän Pringles-testi. Ja Rotvox lopettelee näihin kuviin ja näihin.